Saunalauttaideahan sai alkuisen minun päästä. Harrastettiin vesiurheilua jonkun verran ja sitten kylmä oli aina sen jälkeen. Ja liikuteltava sauna ja ei sitä muuten saanut kuin tekemään itse. No minä halusin, että kaikki sit, mitä tässä saunalautassa on, niin kaikki on niinku sellaista priimaa, ettei laitettu vaneriin minnekään, että tehtiin hirrestä kaikki. Ja meillä on Misa 40 kilowatin puukiuas, kiukaitte aatelistoa. Laitos kiuas ja rakennettiin sauna siihen ympärille ja siinä on noin 100 kiloa, vähän yli 100 kiloa kiviä. Lämpenee aika nopeasti, kesällä vähän reilu tuntia, talvella pari tuntia, niin ollaan löylyttely kunnossa. Ja elikkä meillä on saunalautolla käynyt kävijöitä aika paljon. Yli 1000 tuntia vuodessa lämmitetään. Joskus se on Imatrajojen aika esimerkiksi niin 4 vuorokautta putkeen lämpöisenä, että se on aika kovassa käytössä. Hyvin toimi, löylyt riitti ja kiuas kesti. No, tummuudella me haettiin tuohon saunaan semmoista savusaunatunnelmaa, että mennään vähän ja just hämäryys, niin sitten ei niin haittaa, että onko se, niinku, onko se luikkareita tai ei. Et meitä itse emme kiinnosta se, että asiakkaat saa valita, että miten sinne menee. Meillä on saunalautta täällä Vuoksella. Vuoksen kalastuspuisto on meidän tää päämajapaikka. Ja no, me on yllättynyt siitä, miten hyvin me on pystynyt yllyttämään ihmisiä uimaan myös talvella. Et meillä on tää Vuoksikon virtaa, tässä on 0,01 asteista vettä. Ja mehän voidaan tässä risteillä läpi vuoden, että nyt talvellakin, että vaikka yli 20 astetta pakkasta, niin ei muuta kuin koneet käyntiin ja ajelmaan.